itse paikka. Anna kantaa, juokse pieni lenkki ja kehu sitä. Anna taas kantaa. Ota se itse viereen, kelaa ihan lyhkäiselle. Anna sen pitää sitä vähän aikaa. Sitten ota se pois ja heitä tänne. Anna kantaa. Ota pois se ja heitä tänne. Hienoa. Anna kantaa. Taas anna kantaa ja kehu. Sitten ota se itse viereen siihen. Ota sen syylin pois ja heität muun. Hui! Täällä! Ei! Mikä? Ei! Ei! Täällä! Oi kun hyvä! Ai! Hyvä! Hyvä! Anna kantaa tästä pois. Hyvä. Tai. Okei. Eli ensin arvio siitä, että uskoisiko saavani koulutettua sen koulutustunnuksen IPOsta. Ja niin pikkusen pitää aina, kun on hirveän nuori, niin olla vähän niin kuin ennustaja. Mutta kyllä mä ennustaisin, että pystyisin. Ja silleen vielä varauksetta, että mä laitoin sille nämä kaikki kohdat, mitä arvioin, niin vihreille. Eli ei ole yhtään sellaista työstettävää kohtaa erikseen.
Nuoresta iästä johtuen puolustuskäyttäytyminen on ei-arvosteltu, että en lähtenyt sitä siellä hirveästi uhkailemaan enkä sille sinänsä kiusaamaan. Vähiten vihreille, eli vihreän vasempaan laitaan mä laitoin viettitason, eli se innostuu ja tekee, mutta vielä se ei ole ihan niin kiihkeä siihen hommaan. Ja se on just se, mikä sit vaatisi vähän ennustajan lahjaa, että on hirveän tyypillistä, että se kiihkeys kasvaa, jos se on 2-vuotias, niin kiihkoutuu. Mutta sitten jos se näin ei käykään, kun se kehittyy, niin sitten siinä voi olla pikkusen haasteita, että olisi se hyvä saada enemmän vielä kehittymään. Mutta se on ihan normaalia, että niinku se tulee vähän ajan kanssa, mutta se on se ennustusosuus tässä, että kehittyykö se vai eikö se kehity. Sen takia laitoin se vähän vasempaan laitaan. Se ei vielä, että on sellaisia koiria, joilla se on jo 7-viikkosena on jo jonkunlaista kiihkoa siinä hommassa, mutta vaikkei sit olisi vielä puolivuotiaanakaan, niin se ei tarkoita, etteikö se 2-vuotiaan voi olla. Et siinä mielessä se on niinku kehitystahti, mistä on kysymys, ja tärkeää ei ole se, kuka on nopeiten kehittynyt, vaan kuka on, tai millainen se on sitten, kun se on kehittynyt. Siitähän siinä on kysymys. Saaliskäyttäytyminen sinänsä hirveän puhdasta. Mä laitoin sen aika tuonne oikeaan laitaan, eli se saalistaa, seuraa saalista. Siinä alussa näkyy sitten tuossa intensiteetissäkin vähän pikkusen syttymisvaikeuksia, eli kun aloitetaan sille lelulle, se vähän lipsahtelee ja heti otat tiukasti siitä kiinni. Mutta sinänsä puhdasta saaliskäyttäytymistä, eli se saalistaa, se saa saaliin, se kantaa sitä ja se pitää sitä niin kauan, kunnes se otetaan siltä pois. Se, mikä saalisviettiin myös kuuluu, niin on se syvä puruote, niin se pyrkysillä voisi olla voimakkaampi. Eli ehkä näet itsekin siihen tyyliin, kun se ton verran jäi vajaaksi se ote ja mä annoin sille monta mahdollisuutta peräkkäin, niin se tyytyi siihen pikkusen vajaaseen. Eli se voisi tunkea sitä niin kuin luontaisesti halukkaammin vielä syvempään. Eli sen takia se saaliskäyttäytyminen niin puhdasta kuin se onkin, niin en laita ihan sitä tuonne tappiin, vaan jätän pikkusen vajaaksi. Sitten puruote, niin se puree sitten, siinä oli se alku lämmittely, että se aluksi vähän lipsahteli, mutta sitten kun se rupesi puree, se puree ton ikäiseksi, niin se puree ihan kovaa, se käyttää voimaa, se on hirveän hyvä, sellainen rauhallinen tyyli purra. Miksi en laita ihan tappiin, niin sama syy, eli ei ihan tunne syvää otetta, jätän sen vähän vajaaksi. Toimintakyky hirveän reipas niin kuin nelikuiseksi pennuksi, eli se mä saan sitä häiritä siinä ja heilua ja pikkusen sitten kun me rupeaa huutaa ja vähän enemmän, niin se vähän reagoi siihen, että nyt se alkaa mulla kierrokset nousta. Ja sen takia mä en laita enempää sitä, mutta se on ihan reilusti täällä vihreällä. Mutta oikein en usko, että niin toimintakyvyssäkään mitään ongelmia on, koska se on hirveän reipas ja avoin ja ei se koe siinä mitään ikävää siinä, kun vähän puristelee ja muuta. Se on sille ihan ok. Kiitos. Kiitos.